Moikka! Mä sain semmosen videoidean. Mä en nyt editoi tätä mitenkään, mutta pitkästä aikaa teen tänne YouTubeen tämmösen lyhyen keskusteluvideon tai pidemmän. Katsotaan nyt kuinka pitkä tästä tulee. Mä en ole tätä mitenkään käsin kirjoittanut, että oon vaan ajatellut, että mitä haluan tässä sanoa. Ja aika hyvä ajatus olisi. Eli aiheena olisi nytten neuvovat vs vihakommentit. Ja tää liittyy nyt tähän eläinkommentointiin somessa tai jopa oikeassakin elämässä voi tulla joku kommentoimaan sun eläintenhoitoon jotain. Mutta somessa tää toki liittyy kaikkeen kommentointiin, mutta koska tää mun oma sometekeminen on pelkästään eläinten ympärille liittyvää, niin sen takia nyt puhun ihan vaan eläimiin kommentoinnista ja muusta. Mutta mä nyt kuvaan näitä marsuja tässä, vaikka mulla on muitakin eläimiä, niin mä käytän näitä marsuja esimerkkinä. Mutta ihan sama pätee muidenkin eläintenhoitoon, ihan vaikka koiriin tai hevosiin, niin kommentoinnista, koska me puhutaan nyt eläimistä. Vaikka faktat on eri eläimillä, niin samanlaista niin kuin ajatusta myös niiden asioihin kohdistuvassa kommentoinnissa. Ja aloitetaan nyt vaikka siitä, että millainen olisi tähän mun videoon nyt sitten semmoinen vihakommentti. Niin kuvitellaan, että mulla olisi tossa jossakin ruokakuppi näillä, joka olisi täynnä siemenseosta, jokahan ei siis tiedettävästi, jokahan ei siis tiedettävästi ole marsuille hyväksi. Mersukin uskaltaa naksua. Mutta niin, joka ei tiedettävästi ole marsuille hyvästä. Ja niin joku tulisi mulle kommentoimaan, että syötät ihan surkeata ruokaa, syötät ihan kakkaa ruokaa, tai vaikka, että eikö tiedä mitään marsujen ruokinnasta, tai jotain tällaista, niin kuin, että oot huono marsujen omistaja, koska syötät siemenseosta ja tällaista. Se on vihakommentointia. Mutta jos joku tulee tämän saman, tai ei nyt täysin saman asian, mutta samasta asiasta kommentoimaan, eli sitä siemenseoksesta, niin kommentoimaan mulle, että hei, tiesitkö, että siemenseos ei ole hyväksi marsuille, en suosittele antamaan sitä marsuille ollenkaan. Niin silloinhan tää on tämmöistä kivaa, pinkkejä ja rakentavaa palautetta. Ja se kannattaa ottaa hyvällä, se on tosi hyvä, että ihmiset neuvoo toisiaan. Ja joillakin on se tilanne, että vanhemmat päättää, mitä niiden eläimet syö, ja sille ei voi mitään. Joten silloin sä voit vastata, että joo, tiedän, mutta valitettavasti mun vanhemmat ostaa ainoastaan tätä siemenseosta ja ei suostu olla antamatta sitä tai vastaavaa. Mutta sit jos sulla on itsellä mahdollisuus vaikuttaa niiden ruokintaan, toki vanhempien kanssa voidaan keskustella, muistakaa se, ottaa vaan faktat kuntoon, niin kyllä vanhemmat yleensä ymmärtää ja haluaa kuunnella. Mutta niin, jos sä itse päätät sun eläinten ruokinnasta ja sä kuulet, että se kommentoi sulle sitä siemenseoksesta, niin sitten sä voit vastata siihen, että hei, en tiennytkään, että mitä kannattaisi sen sijasta antaa. Et kiitos, että kerroit tän. Niin silloin siihen voi sitten vastata tolla tavalla. Ja sitten jos tämä tyyppi vaikka vastaa sulle, jatkaa tätä asiallisesti vastaamista eikä vastaa silleen rumasti, joka voi mennä vihakommentointiin, että kannattaa antaa pellettäjä mieluummin. Että niitä saa esim. Eläinkaupoista. Ja sitten sä voit vastata vaikka, että tiedätkö mitään, tai onko sulla kokemuksia jostain hyvistä pelleteistä tai vastaavaa. Ja tässä niin kun, hän voi sitten kertoa sulle, niin kun, mitkä on itse kokenut hyviksi pelleteistä. Jos hän ei itse tiedä hyviä pellettejä, niin hän voi sanoa, että hei, kannattaa kysyä jotain muuta, että mä en valitettavasti tiedä. Niin kun, toi on sellaista niin kun, hyvää kommentointia ja tuollaista sen kuuluukin olla. Ihmisten kuuluu neuvoa muitaan, jos he kokee sen tarpeelliseksi. Mutta se on sitten eri asia, että jos tämä tyyppi vaikka vastaa nyt, että sä vastaat tälle, joka kommentoi asiallisesti sulle tuosta siemenseoksen asiasta, niin vastaat, mua ei kiinnosta. Niin silloin sitä ei kannata lähteä riitelemään tai jankuttamaan. Et sä voit lähettää siihen, jos haluat, niin jonkun perustelevan kommentin, miksi sitä ei kannata marsuille syöttää. Mutta ei kannata lähteä jankkaamaan sitten, että ootpa ihan surkea, kun
välitä sun marssuista tai muuta, niin se on sitten sellaista ihan turhaa ja ihan tulee vaan kaikille paha mieli, että siitä ei ole sit siinä vaiheessa enää mitään hyötyä, josta toinen henkilö, jolle sä kommentoit tai jos sä itse vastaat näihin kommentteihin rumasti. Kukaan ei ole täydellinen minkään eläimen kanssa omistamaan, joten se, että joku neuvoo sua, ei tarkoita, että se pitäisi sua huonona omistajana tai muuta. Vaan se tarkoittaa, että hän haluaa vaan antaa sulle vinkin, josta sä et ole tiennyt, koska hän välittää eläinten hyvinvoinnista esimerkiksi. Ja joo, tällaisia ajatuksia. Ja tämä sama pätee ihan koirista vaikka hevosiin. Että jos joku tulee mun koirastakin neuvomaan jotain, niin otan sen ihan hyvin vastaan. Tiesin tai en, niin olen aina kiitollinen siitä, että ihmiset haluaa neuvoa toisiaan ja keskustella asiallisesti. Vihakommentit kannattaa jopa poistaa tai ignorata täysin. Tai sitten niihin voi vastata, että hei, et tiesitkö sä, että tämä ei ole ehkä paras tapa kommentoida tätä toiselle. Että suosittelen ensi kerralla kommentoimaan eri tavalla, niin sun neuvot oikeasti menee perille. Mut joo, tästä tuli yllättävän pitkä, niin kiitos, että katsoitte ja nähdään ensi videossa.